Venäjän ja Japanin sota 1904-1905 on pakko olla isoin paskamyrsky, mistä mä oon koskaan lukenut. Mutta tänään aiomme keskittyä vain yhteen venäläiseen laivastoon. Koko tarina Itämeren laivastosta oli tragisuudessaan suorastaan koominen. Port Arthurin taistelun ja Tyynenmeren laivaston tuhoamisen jälkeen Venäjä ei ryhtynyt neuvottelemaan, vaan päätti lähettää Itämeren laivaston kiertämään Euroopan ja Afrikan ympäri, kohti Keltaista merta. He olivat niin vakuuttuneita tämän onnistumisesta, että nimesivät Itämeren laivaston uudelleen Tyynenmeren 2 laivastoksi. Itse laivasto oli kuitenkin täysi katastrofi. Heillä oli kyllä vahva osasto, johon kuului 11 taistelulaivaa, mutta miehistä ei ollut lainkaan koulutettu. Suurin osa oli talonpoikia, jotka oli kerätty pelloilta, eivätkä he olleet merikaupunneista kotoisin. He olivat kaikki joko laiskoja, vainoharhaisia, huolimattomia tai näiden kaikkien yhdistelmä. Kun laivasto purjehti Pohjanmeren läpi, venäläinen tiedustelu ilmoitti, että japanilaisia torpedoveneitä, kyllä, aivan Tyyneltä mereltä asti, taistelulaivat alkoivat tulittaa brittiläisiä trollareita, tai ainakin yrittävät. Suurin osa ammuksista meni ohi miehistön surkean tykistötaidon takia, ja jopa osui omiin venäläisiin aluksiin. He olivat vähällä aloittaa sodan, kunnes asia saatiin ratkaistua diplomaattisesti. Afrikan kiertäminen vain pahensi tilannetta. Itämeren laivasto ei ollut varustettu kuumaa ilmastoa varten, ja miehistä alkoi kuolla nestehukkaan ja lämpöhalvauksin ylittäessään päivän tasaajaa. Jotkut toivat satamasta mukanaan lemmikkejä, kuten krokotiileja tai myrkyllisiä käärmeitä. Eräs käärme puri tykistöupseeria, joka kuoli muutamaa päivää myöhemmin. Kuka olisi hyvä hauve sinä, prinsessa, olet juuri sinä. Auttakaa mua! Ai vittu Toinen suuri ongelma oli valtava kivihiilen kulutus. Laivasto ei voinut mitenkään päästä Tyynelle merelle yhdellä tankkauksella, mutta heitä ei voitu tankata satamissa, joten heidän täytyi tavata Venäjältä lähetetty hiililaivasto. Viestintä oli niin heikkoa, että kun Tyynenmeren kakkoslaivaston komentaja amiraali Rotsuvenski sai käskyn tavata hiililaivat, hänelle toimitettu viesti kuului: teidän on kohdattava hiililaivasto, jonka sijainti on tällä hetkellä tuntematon. Kun he lopulta saavuivat Port Arthuriin, laivasto tiesi olevansa tuhon tuomittu. Tyynenmeren laivasto oli jo murskattu, eikä Itämeren laivastolla ollut lähellekään samanlaista taistelukokemusta. Tuloksena oli Tsuhiman taistelu, yksi yksipuolisimmista suurvaltojen välisistä meritaisteluista koko historian aikana. Jep, ne kuoli.